ei jää 10 senttiä varmaan renkaiden osuu tuo puomi tästä vielä. Oliko täällä yksi kiristin tässä kohtaa? Ei, se on tuolla puolella. Tässä pitäisi ihan kunnon reikä olla maahan, jos... Morjesta. Taas aloitellaan työviikkoa. Aloitellaan työviikkoa Renaultilla ja minusta tuntuu, että saattaa tänä yönä olla kahluuttelua tievossa. Se puotti lunta 15 senttiä ja ihan joka paikassa ei ole varmaan linko vielä ehtinyt käymään. Mulla pitäisi 3 kuormaa tälle yötä ajella. Yksi on semmonen pomminvarma lanssi ja 2 on sitten semmoista vähän epävarma, että onko siellä vielä käynyt auramiehet paikan päällä. Mut. Minä laitoin auton käyntiin ja pitää rasvailla nosturia. Hyökkäytellä sitten pinolle. Mulla oli semmonen sunnuntai nyt, että minä tuo aamuvuoro olin tuolla satamassa yhtä laivaa purkamassa. Olin semmosena kiireapulaisena siellä ja sitten nyt lähden yövuoroon ajamaan puita. Vähän semmonen spesiaali sunnuntai nyt tässä. Pitää keittää tuoreet kahvit mukaan, ei ala ja vähän lisääkin kahvia, on sitä tullut jo päivän litkittyä tuolla. Sen verran meni pitkään tuolla satamassa, että ei ehtinyt kotona käydä, että minä kävin tuossa syömässä ja keitän tässä hallilla uudet kahvit ja lähden tästä sitten jatkamaan niin sanotusti ommiin hommiin. Noita on aina mulla silloin tällöin noita hommia, että käydä kiireapulaisena jossakin. Minäpä laittelen kalustoon iskuun, niin lähdetään sitten kahtoo, että onko siellä käynyt linkomiehet. Joo, siinä on nyt kalusto katettu läpi. Yksi ilmaletku piti korjata tuolta. Tuolla on niin järkyttävästi märkää lunta kerännyt tuo kärryn runko ja se on ilmajousi kärry, niin se ei oikein ravistele ite niitä lumia poissa. Se on sitten kun siellä on jo 50 kilon möykky jossakin ilmaletku varassa, niin se sitten irtoaa sieltä ja oli nykässyt telinnosta ja ilmaletkun poikki. Piti se laittaa tuossa ja sitten rasvailin koneen ja nyt otetaan tämä eka kuorma tämmöseltä. Tässä mennään muutamien talojen ohi ja tässä on nuppipaikka. Mutta minä otan koivuja, siellä nuppipaikassa ei oo koivuja. Minä oon sieltä jo parrut ja havukuijut ajanut pois sieltä nuppipaikasta, mutta ne koivut oli jäämässä metsänomistajalle sieltä. Katsotaanpas. Ei oo ainakaan tuota nuppipaikkaa aukastu tuossa. Se voi olla, että ei oo tuollakaan perällä käynyt sitten linkorattori, mutta se nyt... Mitähän tuota ois? Ei sitä tuolla metän sisällä on niin paljon tullut lunta, mitä täällä aukeilla paikoilla. Sitä on joku 15-20 senttiä, 15 senttiä tullut tuota lunta ja tämä on pomminvarma senssi muuten, vähän hankalamallinen kääntöpaikka, vaikka siinä ei oikein tilaa pukata kääntöpöytää oikein silleen viksusti. Täällä tulee jo ekat puut vastaan. On joo, täällä on. Täältä oli hyvä ottaa tämä eka kuorma. 3 kuormaa olisi tosiaan tarkoitus ajaa. Siinäkin on no sehän tulee täältä kääntöpaikan luolta jo.
tämä kuorma. Tämä on vähän pahan mallinen. Pittuutta on hyvin, mutta tämä leveys ei ole kovin kummonen tässä. Että tässä puskassa on tässä kohti tämmönen reikä. Siihen on näköjään vähän lunta poletukki, että tuohon minä oon pukannut aina kääntöpöydän tuohon ojan päälle. Silleen ollut ihan hyvä kääntää, että tuolla puolella ei ole niin hyvät tilat työntää tuota kääntöpöytää, niin siksi minä oon tälleen vänkärin puolelle tämän kääntänyt. Katsotaan. Joo, ja tämä on parantunut vaan kun tuo oja nyt osittain jo täytetty lumella. Tämä ei ollut näin hyvä silloin, kun oli vähempi lunta, niin ei ollut näin hyvä kääntää silloin. Sen joutui tuonne tuikkaamaan tuon kääntöpöydän. Ja tämä on tosiaan näin kaitainen tämä läsi. Tässä ei mahdu kärryä työntämään mihinkään, mutta sen mahtuu kuitenkin tämä kääntöpöydän käyttämään tuolla. Tuossa ei oo puita justiin tässä kohtaa. Niin. Siitähän sitä päästään jo takaisinpäin lähtemään. Tässä on sitten kapia, kun me täältä... Tuossa on kanto. Molemmissa lajoissa on kannot tässä. Tähän pitää vähän muistaa kierräyttää sitten, kun tuolta lähtee tulemaan noiden puitten kanssa, että se ei tuu tuo kärry tuosta kannon yli. Nyt jos me vaan ajettaisiin, se pomppaisi tuon kannon yli tuo kärry. Katsotaanpa sitten, menetään nyt vähän keulalla varoa kans tuota kantoa tuolla laijassa. Ja tässä on oja. Se on ihan hyvin menee tuonne näköjään. Joo, hyvin alako tämä yötuuri, kun oli heti lingotut senssit täällä. Ois saanut aika monesti enempi linkuttaa tässä, että ois saanut ympäri, jos tätä ei olisi lingottu. Sen verran se tuo lumi ahistaa, että ei se tahokko, se jäkäältää vaan siinä. Ja kyllä sekä tarpeeksi linkuttelee, niin saa sen ympäri, mutta nyt oli kyllä hyvä kääntää tässä ja hakea puuta. Lauhaksi meni kyllä kelit. Täällä on ihan rungonpäälliset sulana autossa. Ja on kyllä lauhaksi meni kelit, mutta tämmönen kuiva on tämä lumi vielä täällä maassa, että ei ole millään lailla liukasta operoida. Vähän näyttää sitä, onko tuolla joku vuotanut vähän öljyä. Keltaisena on nuo Taiton letkut. Pitääpä seurailla noita. Eihän se kastu mistään. Siirräytetään vähän kolmosasentoon näitä pankkoja. Ja nuo pitää puulla työntää tuo. Se on tuo kouratelinen niin lähellä sermiä tuolla. Joutuu olemaan, että sen saa sen etunipun pankkoväliin saa semmoiseksi sopivaksi. Niin sieltä ei pysty puristamaan kouralla noita. Pitää aina ottaa puita kouraan ja työntää sillä sitten nuo.
On muuten pehmeämmän kuuloinen nosturi. Se työkaveri oli ilmannut tuo signaalilinjat tästä, niin kuulee heti, että se ei aina nykäise tässä, kun se lähtee joku liike päälle. Liike nyt. Tämä on enempi semmonen keskustalainen nyt tämä nosturi. On, kuulee heti. Tuossa on tuo signaali-ilmaus, kun niin se pitäisi aina tehdä tietyn väliajoin. Koittaa muistaa, että se pikkuhiljaa rupeaa nykimään tuo nosturi. Pikkusen puita tuonne. Tässä ei, vähän näytti, että tässä ei ole sopivalla kohdalla noita tuolle loukulle reikiä, niin minä pistin pikkusen puita painoksi, niin pystyy ajamaan sitten tuon nipun tänne sopivalle kohdalle. On ihan näpäkkää koivua. Ei oo kovin paljon rimpulaa seassa. Nyt valluu vähän jotakin tuosta, mutta tuo on vettä mitä valluu tosta. Sullaa taitosylinteristä lumeet. Siinä on melko kaitainen silta. Ei jää 10 senttiä varmaan renkaiden osuu tuo puomi pikkusen kolahti pankon nokkaan. Pikkusen kallistui tänne autoon päin tuo puomi, niin oli kaitainen silta. Mutta nyt sitä oltais tunturiralli EK:lla tässä puita ajamassa taas, ja jospa täällä ei nyt Suomen mestareita tuu vastaan. Tai sitten tulee semmosen väistämispaikan kohdalla. Ei käy hassusti niin sanotusti. Tuolla on toinen auto meni justiin minun eellä. Se on nyt tuolla Lanssissa. Tämä on siinä mielessä jännä paikka, että täällä ei puhelimet toimi yhtään. Tietokoneesta menee netit kiinni ja mennään ihan tämän radiopuhelimen varassa täällä, lällärin varassa täällä menee tämä yhteydenpito toisiin autoihin. Mulla on tuo kartta piti ladata valmiiksi tuohon auki. Se kun puottaa tuon netin poissa, niin sillä ei välttämättä, se saattaa mennä harmaaksi tuo kartta, ja nämä on itsellekin semmosia ouvompia seutuja. Niin nämä kartat tulee aina itellä ladattua valmiiksi auki, että nyt ainakin näkee tämä, tuolla näkyy meidän auto, se on tuolla Lanssissa. Niin tässä on kuitenkin 1, 2, 3 risteystä ainakin tuonne Lanssiin. En tiedä onko muualle auki kuin tuonne työmaalle, mutta pysyy ainakin kartat auki, kun nämä lattaa nämä kuvat tähän valmiiksi auki. Voidaan kokeilla, että mitä tapahtuu, jos tätä... Sekö ei ole nettiä, niin se kartta menee tuon näköiseksi. Elikkä
harmaana tuo pohja ja auto siinä. Kepsi pelaa tietenkin, mutta se, että tuo on tärkeää aina muistaa aukoa kartta valmiiksi. Muuten saattaa mennä harhaan täällä, että eksy. Sitten kai puhelimet pelaa ja nämä, niin nämä on mielenkiintoisia paikkoja tämmöset sitten. Pinot on varmasti ihan umpiäässä. Nämä on syksyllä tehtyjä puita. Tarkoitus olisi ottaa tuolta pikkutukkia tonne yli-iihin. Ja luntahan täällä on 0,5 metriä täällä Rovaniemellä. Semmoset maisemat, mitä tunturirallissa pitääkin olla. Alkaa olla tykkyä puissa ja vallia melko korkeastikin, kun sen verran sitä on täällä tullut lunta, eikä kaikki välissä sulanut pois. Mutta mennäänpä kahtomaan. Minä en ole ihan varma, kestääkö meillä, joudutaanko me jäädä kohta oottelemaan tuohon liittymään. Se on tuo toinen auto siellä. Minä kokeilen saada sen kiinni. No joo, tämän lähemmäs me ei nyt päästä. Pinolla ei kuulemma mahu kohtaamaan toisella autolla. Ja se oli sen verran eellä se toinen auto, että se ehti jo ruveta lastaamaankin. Meillä pitää tässä ootella yhdessä risteyksessä sitten tuo toinen auto pois tuolta. Mutta se on joskus tämmöstä. Useampi auto kun pyörii, niin joskus joutuu, kun tietyt paikat on mistä ajetaan, niin voi joutua toista oottamaan tuolta pois. Katsotaanpa tästä autosta pari juttua. Nyt kun tässä joudutaan oottelemaan. Tuolla on tuolla kärryssä 2 tonnia lunta mukana, niin minä voisin niitä puottaa tässä ootellessa poissa ja täällä on ollut jännät kelit nyt parin päivän ajalta. Satanut välillä vettä ja ollut 10 pakkasta ja sitten on ollut sumua, niin se jäätyy näihin peileihin ja joka paikkaan kiinni. Valot ja kaikki on ummessa. Hoksasin näistä laaseri lisävaloista semmoset, että en tiedä onko muilla mennyt näitä. Tästä oli 2 lampusta tämä on muovia tämä lasi näissä lisävaloissa, niin 2 on tuo pleksihalaki. Aika heikon näköiset näissä laaseri lisävaloissa nämä. En tiedä onko nasta lentänyt vai mikä on rikkonut, mutta tosi heikon näköiset noissa laaserin lisävaloissa nuo pleksit. Minä ajattelin nyt, että minä ajan täältä pankot eteen, kun täällä perässä on eniten tätä lunta. Näkee, tuossa menee palakki ja tuolla alla menee toinen palakki, niin tämäkin väli muurahtunut ihan lunta täyteen. Ja se nyt näyttää, että lumisatteet on vähäksi aikaa ohi, niin näitä voi koittaa puotella sitten näitä lumia vähemmäksi täältä, mutta jos se joka toinen päivä sattaa lunta, niin se on kyllä koko ajan ummessa nämä kärryt, että tästä vaan tätä lunta on ja ne painaa sitten jo tyhjänä nämä vehkeet niin paljon. Ajetaanpa pankot eteen, niin katsotaan jos tuolta vois varovasti vähän puotella noita lumia pois. No niin, katsotaanpa mitä täällä. Meillä on vähän haasteita taas kärryn työvalojen kanssa, että tämä kääntöpöydältä jostakin polttaa työvalojen sulaketta tämä kärry. Sillekö pistää uuden sulakkeen ja suoraan kun ajat, niin ei oo mitään, mutta sitten kun käytät linkussa, niin polttaa sulakkeen, niin siellä ei oo nyt tuolla kärryssä työvalo, että se kyllä auto laittaa kun lyö pakiin, niin se ite lyö työvalot sinne päälle ja näkee ihan käännellä hyvin, mutta
semmosia haasteita on tässä työvaloissa. Tuossa tuli mieleen, mulle tuli yksityisviesti. Yksi seuraaja oli hoksannut, että miksi me aina tältä kuskin puolelta käännetään tämä nosturikyyti. Jos meillä pino on vaikka tuolla apukuskin puolella, me sieltä tehdään kuorma, niin sehän tavallaan olisi lyhin matka kääntää koneet tuohon kourasten kyytiin ja laskea koppi alas, mutta täältä ylälohkolta menee tuon tyveen ympäri letkut tuonne alas, niin ne on suunniteltu sille, että ne menee luonnollisimmin. Silloin se koppi pyörähtää tuolta kuskin puolen kautta ympäri. Minä voin nyt näyttää. Oli hyvä huomio siltä seuraalta, että jos nyt on tavallaan apukuskin puolta käännetään konekyytiin ja hypätään katsomaan noita letkuja, laskee tämän kopin alas, niin tuo ylälohkokin laskeutuu tänne alas. Niin ne jää tänne, jää tiukalle sykkyrälle nämä letkut täältä sitten. Mutta kun se pyöräyttää tuolta kuskin puolta ympäri, niin tämä letku jää tänne tyveen ympärille paljon loivempaan tilaan, että se varsinkin pakkasella. Lauhalla kelillä ei ole varmaan niin kuin letkut notkeana, mutta tulee aina käännettyä sitten tältä kuskin puolelta tuo nosturi tuonne kyytiin. Minäpä nyt sitten voi puotellaan ekaan näitä lumia, käännellään tämä nosturi vähän työvaloksi tänne ja voitais sitten katsoa miten ne letkut menee, kun kääntää tuolta toiselta puolelta. Tuo se on joskus, ei tähän ottaa. Tässä Epsilonin nosturissa valitaan joko nämä vivut tälle lastaukselle, tai sitten jos valitaan tuo tukijalan kuva, niin silloin tässä liikkuu kaikki kopin nostot ja tukijalat ja pankosiirrot. Joskus kun tuossakin käänsin koneen kyytiin ja päästin kahvoista irti, niin se ei ottanutkaan. Mihinkään ei kestä yhtään koskea silloin kun vaihtaa tämä valitsime. Äskettäkin painoin tukijalasta, mutta oli vissiin vielä sen verran liike päällä, että se ei vaihtunutkaan tuo. Että nuo on samoista vivuista liikkuu näissä tukijalat ja kaikki. Mutta se vaan valitaan tuosta joko tuo nosturi tai sitten nämä lisälaitteet tässä. Katsotaanpa vähän lumihommia. Tämä on justiin semmoista lunta. Se on osittain jäätynytkin tänne kyytiin, että ei lähde ihan itsestään nämä lumeet poissa. Ja tässä ei kannata liikaa kaivella lapiolla, että täällähän menee ilmaletkut ja sähköjohot menee kaapelit täällä, että tuonne ei kestä ihan ruveta hakkaamaan lapiolla. Muuten pääsee remontin tekoon, mutta tästäkö tietää nämä suojaputket ja sitten täältä voi varovasti kokeilla. Ja nämä palakin päälliset pystyy sitten ihan ottaa lapiolla. Varovasti voi tälle puhotella ja sitten kun tästä saa vähäkään puoteltua lumia, niin se sitten helpommin nuo loput lumet tippuu itsestään kun ajelee. Saa vähän lapiolla eka irroteltua, niin se voi olla, että ne sitten lähtee paremmin itsestään ajaessa tippuu tänne mehtätielle. Ja tässä se on kyllä, tuolla näkyy tuo palakki, niin tästä kestää kyllä palakin luolta ottaa aika järeästikin nämä lumet pois, mutta sitten tuolta täällä pitää katsoa, täällä me voi mennä jotakin ilmaletkuja. Täällähän nämä on ihan umpijäässäkin nämä lumeet. Joo, nämähän ei ole oikein hyvä, jos nämä tippuu tuonne nelostielle 80 vauhissa, mutta se koko ajan kerää lisää tätä jäätä, kun ne on tämmöiset pahimmoille nämä kelit, että suolataan ja lumipölisee ja
Täällä on yksi kiristi ja tuolle menee ilmaletku, että sitä pitää varoa. Mutta aikamoinen kasa tippui jo tuosta. Noita lumia. Ja tosiaan täällä pitäisi olla reikä täällä näitten palakkien välissä. Että tuossa menee nuo ilmaletkut. Minä tiesin, että tuolla menee. Noin. Tästä saa äkkiä tonnin painoa pois, jos lapiolla kiertää, mutta se on vähän riippuu itellä ainakin näistä keleistä, että jos se nyt luppaa tuota lumisaa, että koko ajan, niin ei se nyt näitä hyövä kovin perusteellisesti kaivella minun mielestä sitten. Tuossa oli ilmaletkun varassa tuommoinen kami. Täällä menee letkua ja tämäkin vähän tuntuu, että tämä on jonkun varassa täällä. Joo, se on tuo ilmapussille menevä. Menee tämmösiä ohuita ilmaletkuja täällä, että tosi varovainen pitää olla, jos näitä lapiolla puottaa näitä lumia. Mutta hyvinhän nämä irtoaa täältä, jos vaan jos kehtaa lapion kanssa tämä kiertää. Sähköjohtoja menee tuolla suojaputken sisässä ja katsotaanpa tästä vielä. Oliko täällä yksi kiristin tässä kohtaa? Ei, se on tuolla puolella. Tästä pitäisi ihan kunnon reikä olla maahan, jos hetkinen, siellä on kuraläppä näköjään tippumassa. Onko siinä on ruuvi kuitenkin tallella? Miten se tuolla on? No niin. Kyllä sinne aikamoiset lumeet tippuu ja tätä ei ole nyt aurattukaan, niin minä kehtasin tähän tielle nämä puottaa. Minä luulen, että jos tänne on kulkua jollakin, niin tämä käydään auraamassa tämä tie. Joo. Aika paljon lähti tästä ihan tämmöisellä pikkukutittelulla. Varovainen pitää olla täällä, kun kävelee näiden palakkien päällä, että siitä kun astuu harhaan, niin saattaa äkkiä käydä vahinko sitten. Punaista rupesi näkymään tuolla, että isot pojat on kertonut joskus, että joskus oli joku konkari puotellut silleen kärrystä lumia, että se oli tukkipinosta kahtanut isomman tukia tuolta pankkojen päitten korkuiselta puottanut sen muutaman kerran tuohon pankkojen päälle, mutta
Ei varmaan näillä nykyajan kärryillä kestä silleen tehdä. Saattaa äkkiä jossakin rasiassa pinni hypätä väärään kohtaan. Täällä on kuraläppä lähdössä. Katsotaanpa saataisiko tämä korjattua. Onkohan tämä niin täynnä lunta tämä kisko? Kyllä se sinne saa. Tämähän liikkuu ihan käsillä tämäkin. Työkalu haetaan, että saadaan pyörittää tuo ruuvi vielä kiinni. Nyt se ruuvi lukitti tuon läpään tuonne. Katsotaanpa nähtäisikö me täältä, paljonko sieltä tippuu tuota lunta. Tuosta näkee vähän, että paljonko siellä tippuu tällä kopistelulla noita lumia. Että siinä on äkkiä 500 kiloa. Jäi siihen. Minä luulen, että me saatais muuten työvalot pelaamaan tässä ihan pikkulaitollakin sillä lailla, että me täällä kärryssä pitäisi olla 2 jakorasia sähköille. Tuolla näkyy tuon ykkösakselin takapuolella näkyy tuo ensimmäinen jakorasi ja siitä on vejetty tähän kääntöpöydän työvaloille nuo virrat. Tuolta perästä on sitten vejetty muille työvaloille, niin jos me tuo rasia aukastaisi ja tiedettäis mikä on työvalojohto, ne otettaisiin irti, niin minä luulen, että kestäisi sitten työvaloja piettää päällä, mutta ne on tuolla jäänpeitossa nuo rasiat ja pärjätään kyllä sen aikaa tässä, että saadaan tämä kärry halliin sulamaan ja saavat hallilla sitten tutkia, kun saa sulaksi, niin tulee kerralla hyvää sitten. Tääpä tästä puolella vielä potkia lumeet pois. Niin. Joo, siellähän nyt palakit näkyy tuolla. Tästä on niin lyhyt matka pinolle, että me voidaan antaa olla jo nämä pankot täällä eessä. Tuohan tuo musta siirtosylinteri tuolla. Sieltähän tulee nyt varsi ulos, kun ajetaan pankot että pitempiä matkoja ei kannata tuo varsi pitkällä ajella, kun se saattaa siellä väpättää notkua ja melkein se on sama nytkin ajella tuonne perälle, niin se on varsi sisällä ja ei ainakaan käy tuo siirtosylinterin päälle tämä pompottelu. Se on niin pitkä tuo sylinteri, että se on varsin pitkällä, kun on nuo pankot eessä. Katsotaanpa, jos me nämä pankot siirretään tästä autosta jo valmiiksi. Joudutaanko me pikkusen siirtää koneetta vai menisikö se kopsauttelemalla?
tosiaan 3-metristä puuta lähdetään sitten lastaamaan seuraavaksi. Nyt on tosiaan nosturi käännetty tältä kuskin puolta kyytiin, niin nämä letkut pyörähtää loivasti tänne. Tälleen päin se on niinku luontevammin nämä letkut, kun ne nousee tänne ylälohkolle. Ne jää loivemmalle kiepille tälle, että ne jää ruttuun tänne kopialle nuo letkutukset sitten. Sillä me käännetään aina kuskin puolelta tämä nosturi kyytiin. No niin, ootellaanpa, eiköhän se kohta tuu toinen auto poissa tuolta, niin päästään lastaamaan. Joo, kyllä tästä sen verran pitkä video muuten tulisi. Mä ajattelin, että tehdäänpä semmonen 2-osainen setti tästä. Tehdään sitä kuormanteosta sitten ihan omaa video. Katsotaan millä me eletään täällä metässä. Yleensä tulee ihan kotoa otettua eväät ja ruuat mukaan, mutta nyt on näköjään se muru osti tämmöset, ei jäänyt ruuvasta niin sanotusti työläiselle mitään jäljelle. Meillähän on täällä on sitten mikrot löytyy täältä autosta. Saadaan ihan lämpimät ruuat lämmitettyä, ettäkö? Korkataan niin sanotusti paketti tästä ja ettei se poksaha ja pistetään tänne mikroon. Ehitään vielä lämmin ruoka tässä syyä ennen kuin tuolta latu vapautuu. Joo, minä laitan kakkososan vielä tulemaan tästä, niin palataan asialle.